Noniin, tervetuloa jakso kakkoseen. Se ensimmäinen oli pilotti, mutta en nyt puhuta siitä sitten enempää. Niin kuin huomaatte, mä en ole tällä hetkellä omassa kämpässä. Mä oon aivan muualla, niin mä yritin etsiä semmoisen paikan, missä mistä ei yhtään mitään tunnisteta, koska itse en asu täällä, missä tällä hetkellä olen. En nyt ajatellut kuvata vaan toisten paikkoja tässä, että ei siinä sit sitä enempää. Joo, yö meni paskasti. Mietin, aivot oli ihan pimeänä niinku silloin 12 4. Sitten mä nukuin jotain 3 tuntia, 4 tuntia abouttia rallaa tossa. En nyt hirveän pitkään nukkunut, ei täällä saa nukuttuakaan, niin mä olin sit sellainen, että vitut mä en sitten nuku täällä yhtään enempää. Että näillä unilla sitten kumminkin mennään. Tää vittu, kello on 12 ja porukkaa pyörii tuolla kun saatana Linnanmäellä. Mä en niinku tiedä mitä vittua täällä tapahtuu. Mutta Tossa oli joku tietyökin menossa. Tai siinä menee nyt tiettyä, nää on jotain valokuitupaskaa. Koska ihmisille ei kelpaa normaalit netit, vaan niille kelpaa jotkut valokuitupaskanetit. Mä en ainakaan maksa mistään valokuitupaskasta. Sen tulevaisuutta. Jos sä mietit, se on tulevaisuutta. Niin about ja ralla. About siinä 10 vuoden päästä se on ihan paskaa. Se on halppis paskaa. Sanotaan, että ostakaa nyt näitä. Ja siitä menee hetki aikaa. Ja ne on ihan paskaa. Mutta Ai saatana, mulla on jalat paskana, mutta joo, sit mulla on myös suolisto ihan paskana. Tekis mieli repi oma persereikä auki. Vituttaa niin paljon muutenkin. Kun muutenkin syntynyt tommosella herkällä vatsalla, niin ei voi syödä melkein yhtään mitään. Pitää aina vetästä jotain väärää, niin sit se on niin koko päivä sit mahaa ihan paskana. Joo, nyt myös alkoi oksettaa. Vähän ennen kuin mä aloin kuvaamaan tätä, niin kuin ihan saatana huono olo alkoi tulemaan. Vieläkin vähän semmonen niinku oksettava fiilis tai semmonen, mutta näillä mennään niin. Niin Mä oon nyt tässä sellainen, kun mä oon puoliksi haipiissa siitä, että meikällä on synttärit ihan justiinsa. Ajattelin, että mä vietän sitten semmoset kotibileet täällä yhdessä kämpässä. Oma kerrostalo on sen verran paska, että naapuritkin on alkoholisteja ja huumeiden käyttäjiä ja kaikkia mukavia semmosia ihmisiä, mutta ne on muutenkin ihan perseestä ja ei siellä jaksa olla, kun se on semmonen loota se mun asunto. Niin siellä tulee normaalikin ihminen ihan hulluksi. Mutta Joo, mä oon nyt siitä haipeissa. Viimeksi mä vietin jonkun synttäreitä, niin siitä mulle tuli joku maksaongelma, mutta ei nyt puhuta siitä enempää, mutta Joo, synttäreitä tässä oottelen. Sitten kun ne on mennyt ohi, niin mä oon luultavasti duunissa. Jos mä en oo päässyt duuniin, niin en mä tiedä. Mä teen elämäntyötä tässä. Mutta Sitten mä en taaskaan tiedä, että mitä helvettiä mun pitäisi tehdä. Mut katsotaan sitten, että tuleeko joku ihme tapahtumaan esimerkiksi. Mut joo, synttärit on nyt ensimmäiset pääpointit tässä. Mua ei kiinnosta enää se, että sukulaiset tuo rahaa. Tai se, että edes näkee sukulaisia. Vitut niistä. Mä haluan mieluummin nähdä kavereita. Mutta tässä on ollut ihan sama, että mulla on ollut aina synttäreitä, niin siinä on hirveästi tullut ketään. Että porukka on perunut menoja ja eihän niitä ole kiinnostanut sitten yhtään tulla synttäreille. Niin viime kerralla sinne tuli 3 ihmistä käymään ja 1 jäi yöksi. Siinä oli kutsuttu varmaan jotain 10 ihmistä. Ja sit niistä tuli vaan ton verran. Kävi siinä, moi. Moi moi. Arvatkaa, saako synttärilahjoja? Kuinka paljon mä sain synttärilahjoja? 1. Vittu mä oon iloinen.
yksi synttärilahja on se, kato, se on jo saavutusta. Se oli niinku plussaa, että kun mä olin silloin ala-asteella, meillä oli niin saatana rikkaita suuri osa niistä oppilaista, niin sitten kun oli synttärit ja jollain ihmeen kaupalla niitä tuli tänne, niin mähän sain ihan saatanan kalliita lahjoja niiltä, mikä on sellainen periaatteessa paras, että pöllii rikkailta pöllii rahat, mutta eikö Robin Hood on muutenkin ihan kiva tarina, en mä tiedä kuka on haukkunut sitä paskaksi tarinaksi. Mikäs maailmanloppu siellä nyt tulee? Tuli niin pimeätä, niin eikö nyt ollutkin vielä joku, että jotkut uskovaiset, että jotkut kristityt ajattelee, että nyt tulee joku tuomiopäivä? Vai oliko sitä nyt taas jotain jenkkisekoilua? Että Amerikassa taas sekoilee jostain semmosesta. Mä en ole ihan varma, mutta jotain sellaistahan ne siellä sitten päätteli. Että on monta kertaa ollut just joku semmoinen, että kun mä oon ollut paljon pienempi, niin sitten joku kertonut, että aurinko räjähtää miljardien vuosien päästä. Ja sitten mä ei, se on huomenna. Vitut, se on huomenna. Miljardien vuosien päästä. Mutta joo, mulla on mennyt vähän niin kuin usko tohon, että mun elämän aikana ainakin ennustettu 500 kertaa maailmanloppu. Ja sitä ei ole kertaakaan tapahtunut. Niin ihan sama vittu, vaikka se olisi saatana Suomen presidentti Alexander Svenska Stuppi siellä olisi sanomassa, että ei perkele, ja kaikki kuollaan, niin mä enkä olisi sellainen, eikä kuolla. Koska vittuko nyt tuu mikään 500 yli, ja kertaakaan ei ole tapahtunut mitään. Vitut jotkut Mäyön kalenterit, mitkä ne nyt onkaan 2012, ne on paskaa. Joo, mutta hyppäsikö mä vähän raiteelta tosta? Niin, mä just synttäreistä hypetin nyt tässä, niin en mä tiedä, kyllä te sit varmaan näette sitten, että mites meni synttärit, että tuleeko nauruvideota vai tuleeko itkuvideota. Mutta mulla on muuten teille yksi yllätys, Mikä oli se yllätys? Oho, nyt mä paljastin. Ihan sairaan siistit hanskat. Tilanne oli siis se, että mä oon halunnut pitkään nämä tämmöiset sormikkaat. Nämä on kätevät. Nämä on siistit. Niin mä menin Tokeen eilen. Sitten mä katsoin, että eihän täällä ole semmosia. Siellä oli jotain Michael Penttilä kuristajahanskoja. Jotain satana nahkahanskoja, jotain latex homo paskaa. Ja sitten siellä oli jotain kurahanskoja. Ja sitten mä olin sellainen, että en mä nyt mitään kurahanskoja ole, että mä en ole niinku lapsi. Ihan vaan niinku tiedoksi teillekin. Mutta niin sit mä olin sellainen, että vitut. Mä hankin normaalit sormikkaat. Tällaiset mustat. Leikkaan niistä noin päät irti. Ja poltan ne sytkärillä, että ne ei purkaudu. Vittu, mä säästin 6 euroa aikaa siinä. Että mä tein tuon koko paskan itse. Enkä vaan vittu kuluttanut. Ja pitää kuluttaa. Vitut on mitään kuluttanut. Ai, että mä oon niin tyytyväinen. Mä pidin näitä eilen kädessä. Tunnin. Mä pidän näitä nytkin kädessä. Melkein koko ajan. Koska nämä on niin saatanan mukavat hanskat. Sitten jos nämä lähtee purkautumaan, niin mulla on toisetkin sormikkaat, mitkä mä voin sitten leikata. Nyt alkaa kyllä taas oksettaa ihan saatanasti, mutta hanskat, olen tyytyväinen. Synttärit tulee, olen tyytyväinen. Sen jälkeen katsotaan nyt miten menee. Mutta vittu kun siitä menee noita autoja. Mä en tiedä mikä saatana city tää nykyään. Kuollut paska ollut jo Ysäriltä lähtien. Lama veti kaiket täältä. Ihmettä täällä on liikennettä vielä. Mutta joo, tää oli nyt jakso 2. Tää oli nyt taas vähän tällä laimea ihan vaan sen takia, koska mä en ole omassa kodissa edes tällä hetkellä. Jossain aivan muualla. Niin mä en nyt viitti kuvata mitään paljastavia videoita tai mitään sellaisia. Mut hei, jakso 3 tuutte yllättyä. Se tulee olla varmaan pikkasen parempi laatuinen, mutta ei mulla muuta. Nähdään.